Tänään jatkuu taas Bayern Career, ja heti tähän videon alkuun heitä tähän videon tykkäys, jos sun mielestä Toni Kroos on parhaita keskikenttäpelaajia. Koska Toni Kroos liittyy vahvasti tähän videoon, te näette kohta mitä mä tarkoitan. Ja siis mähän oon Barca-fani, mut silti siis kai nyt faktat voidaan myöntää. Toni Kroos on maailman parhaimmistoa keskikenttäpelaajista. Et jos puhutaan maailman top 3 keskikentistä niin kuin viimeisien vuosien aikana, niin mulla olisi siellä Kroos, varmaan Modric. Ja sit se kolmas spotti on aika hankala. Se riippuu, että kuinka pitkälle sä vertaat. Jos vaikka viimeiset 2 vuotta pitäisi sanoa, niin mulla olisi varmaan Kante siellä listalla niin kuin se kolmantena spottina. Eikä missään järjestyksessä, mutta kuitenkin. Mutta jos mennään useampi vuosi vielä taaksepäin tota, niin kuin sillä mittarilla, niin kyllä mulla olisi siellä Andres Iniesta ehdottomasti. Jos vielä sitä kolmessa, sit olisi Xavi. Mutta vaikka viimeisen 5 vuoden aikana mun ehkä top 3 keskikentät olisi niin kuin Iniesta, Modric ja toi Kroos. Mitkä olisi teidän top 3 keskikenttä viimeisen 5 vuoden aikana tällä niin kuin yleisesti? Kerro kommenteissa ihmeessä. Ja jos on missasit vielä viime jakson, niin tsekkaa se ihmeessä ekana, niin pääset varmaan myöskin tähän mukaan. Koko Bayern Karamoden soittelusta löytyy videon kuvauksesta. Ja miksi se Kroos liittyy tähän videoon, ei ollut kyse pelkästään tosta, että me puhutaan vaan, että se on niin kuin parhaita keskikenttiä, vaan siitä, että mulle tuli kommentti tähän, kun mä niin kuin yleensäkin otan teidän kommentit mukaan tähän sarjaan, sillä niin kuin mietin niidenkin perusteella tulevia hankintoja. Niin tuli kuitenkin kommentti, että hommaa Kroos takaisin Bayernia. Mäpä innostuin siitä ideasta. Mä en ole vielä tsekannut niin kuin tässä kärjessä Kroosin ikä tai overall tai mitään tällaista. Se on kaikkein fiksuin niin kuin kärjämoden hankinta tavallaan, mutta ei jaksa aina tehdä vaan niitä tavallaan niin kuin ostaa vaan niitä nuoria, kaikkein lupaavimpia. Ei siinä ole mitään hauskaa pelkästään, vaikka toki niitäkin mä haluan ostaa, mutta siis Kroosin palauttaminen Bayerniin on mitä todennäköisimmin tämän jakson aihe, jos se on vaan saatavilla. Aikoinaanhan Real teki aikamoisen ryöstön Kroosissa, voisi sanoa. Se oli, mä katsoin tuolleen nopeasti googlettamalla noin 20 miljoonaa puntaa, mitä Real siitä maksoi 2014 vissiin. Ja siis silloinkin Kroos oli jo loistava pelaaja, ja Realissa vielä niin kuin musta kehittyy eteenpäin. Ja mä en nyt tarkalleen niitä syitä muista, että minkä takia Kroosit lähti Bayernista, mutta mun ymmärtääkseni yksi syy, mitä mä nyt muistelisin niiltä ajoilta, oli ainakin se, että niin kun te tiedätte, Bayern on aina niin kun tosi laaja materiaali keskikentällä, niin yksinkertaisesti Kroosille oli kyllä paikka, se sai peliaikaa, mutta ei ehkä ihan niin paljon, mitä se olisi niin kun halunnut kuitenkaan loppujen lopuksi, ja mun ymmärtääkseni niin kun tää jotenkin johti sen todella outoon siirtoon siinä mielessä, että niin kun tosi halvalla lähti, että Kroos 20 miljoonaa puntaa, että on se euroissa vähän enemmän, mutta siis silti ihan niin kun naurettavan kova ryöstö. Ja joo, 2014 vuodesta niin kun siirtosummat on muutenkin niin kun tullut ylöspäin aika reilusti, mutta silti oli se siihenkin aikaan niin kun kova kaappaus Realilta. Mutta me ei haluta, että toi Kroos jatkaa Realissa, vaan me kaavaillaan sen palottamista takaisin. Ja mä mietin, että me voitais tarjota vaihtokauppaa, koska muuten käy sama, mikä Kroosilla oikeastikin, eli liikaa keskikenttiä. Me mielellään tarjosi Hamesia takaisin Realille, mutta se tietenkin on niin kuin Realin omistuksessa jo valmiiksi, mutta se on vaan lainalla vielä tämän kauden Bayernissa. Mutta sitten mä mietin, että ehkä se Thiago olisi fiksua tarjota meille. No, tekee kyllä pahaa tarjota Thiagoa, mutta kuka sitten? Kuka sitten? Koska Tolisso, let's face it, on vielä enemmän tulevaisuutta. 20, toisaalta Thiago kyllä 90 overall. Onko tätä mitään järkeä uhrata? CM, CAM, CDM, 27-vuotias. Niin. En mä kyllä tiedä, voinko mä Thiagoa uhrata siihen. Kimmihän mä missä haluan uhrata. Se on ihme lapsi, voi pelata missä vaan tyyliin. Se on arvokas lisä meille. Ja niinku, Coutinhoa mä en halua uhrata. Se oli varsin hyvä tehoiltaan tossa ekana simulointikaudella. Renato on totta kai voisin uhrata, mutta Renato ei oikein edistäisi sitä niin kuin siinä mielessä, että edelleenkin meillä olisi liikaa taistelua keskikentällä. Pitäisikö se Tolisso sit vaan kylmästi koittaa ainakin? No, turha me tässä enempää jaaritellaan. Katsotaan miten käy, eli Toni Kroos. Ja kuinkas vanha Kroos tässä on? Se on 28, eli ei mikään ikäloppu todellakaan. 90 overall, eli ei ole vissiin noussut yhtään, mutta 190 on jo valmiiksi tosi kova. Ja arvo 76,5 miljoonaa. Eli mä etäisin tuonne shortlistille, ja sit mennään sinne, ja palkaakin. Tienaa mukavasti 350 tonnia Realissa viikossa. Tässä jaksossa myöskin ratkeenut MM-kisat, by the way, että siellä oli muistaakseni Saksa-Espanja-finaali. Mä olin Argentiinan maajoukkueen valmentajana. Mulla kusi se osittain Messin loukkaantumista. Tiputtiin sitten Belgialle ja Belgia taisi tippua puolivälierässä sitten loppujen lopuksi. Vai tippuiko se vasta välierässä? Mä en ole varma. Mut joo, nyt kuitenkin mennään tonne shortlistille. Lyödään siitä Kroosista offeria. Ja ehkä tehdään joitain muitakin kauppoja tässä jaksossa. Musta tuntuu, en mä toki ole varma vielä, mutta musta tuntuu, että tää menee sieltä niin kuin
vielä tälläkin yksi jakso käydä tätä kesää läpi. Riippuen kuinka on tässä menee. Voi mennä tämänkin koko kesä, mutta kyllä musta tuntuu, että mä vielä yhden jakson haluan niin kuin silleen olla tässä kesässä. Mutta ehkä päästään ekoihin valioliikapeleihin, koska kuitenkin alkaa, niin kuin, alkaa elokuussa. Ja ekan kauden valioliika mehän oltiin, me oltiin lopulta kolmansia ja kuitenkin päästiin UCL-paikalle, se oli ihan ok, mutta ei minkään älytön saavutus, mutta kuitenkin niin kuin, tiedättekö, saatiin se UCL-paikka uudessa liigassa, Bayern valioliigassa, mutta tämän kauden tavoite on ehdottomasti kyllä voittaa koko roska, että se on ihan selvä valioliiga varsinkin, ja totta kai UCL-menestyskin olisi kiva. Zidane sieltä tulee ja Kroosin tontsasta neuvotellaan, eli joo, players swapia, eli tota noin, niin rahaa mä en halua tarjota Kroosista niin kuin siis silleen pelkästään, että jos ei onnistu Thiagoon tai ideaalisesti Tolissoon vaihtaminen, niin sitten ei onnistu. Mutta Thiagohan olisi aika looginen. Se olisi aika looginen vaihto. Thiago on vuoden nuorempi, vähän enemmän arvoa, sama overall, että Thiago olisi vähän parempi kuin Kroos tässä. Mutta mä tarjoan Tolissoon ekana, on sekin arvokas. Joten Tolisso, katsotaan sitten onko se kiinnostunut ylipäätänsä Tolissosta. Elikkä, okei, ne etsii RP:tä. Miksi kaikki jengit etsii RP:tä? Manuki trollas meikäläistä. Katsokaa, kuinka pettynyt Mr. Snipuks on hämmentynyt. Se ei ymmärrä. No, ei mulla ole muuta kuin... No, jos mä tarjoan Joshua Kimihin, eihän mä siinä vielä mitään menetä. En mä siinä vielä menetä mitään, koska ei se kuitenkaan ole niinku done deal. Katsotaan vaan ylipäätään, onko niinku Real kiinnostunut. Elikkä, on, mut tollanen määrä rahaa. Wow. No. Mä en oikein tiedä mitä sanois. Eka mä olisin silleen niinku, ettei missään nimessä, siis ei tohon summa, mutta varmaan voidaan niinku, tai voitais vielä hinata sitä alaspäinkin. Mutta tosiaankin kiva palauttaa Kroos Bayerniin. Pari kolme kautta kuitenkin se on annettavaa huipulla jo. Siis ei fiksuin kärjärhankinta, mut sit taas Kimi, niinku, jos mietitään millä paikalla se tällä hetkellä meillä on, se on CDM. Ja eihän se siinä ole niinku paras sinänsä, että RP:nä, tai siis niinku, on se CDM:näkin kova, mutta tyyli joku Kroos ajaa saman asiansa, että keskikenttiä löytyy aina hyviä. Meillä on nyt kolmen pakin forma. Olisiko tää mahdotonta? Kroos ja Thiago avauksessa, 290 overall keskikenttää, ai että mitä herkkua se olisi. Ja kun meillä tuota pätäkkääkin on, ja sitä mä haluaisin käyttää johonkin. Mua jopa vähän tää houkuttais. Mä sanon ekaan, että Kimmihistä mä haluan luopua, mutta jotenkin toi Kroosi vaan tota noin niin... Jotenkin toi vaan houkuttais. Paljonko laitetaan? Laitetaanko 50 miljoonaa? Tiputan vähän vaille puoleen. Kyllä musta tuntuu, että tästä jotain diiliä saadaan, mutta kuinka korkealle se summa nousee, sen vasta aika näyttää. Elikkä 50 milliä, 100 miljoonaa. Okei, ei tullut Zidane ja Real ihan hirveästi vastaan. No, mennään 10 miljoonaa kerrallaan. Ihan rauhassa, jos nyt Real vetää kokonaan jäihin, kun mä niinku silleen pikkuhiljaa hinaan hintaa ylöspäin, niin sitten ei voi mitään. Mä yritän tässä kuitenkin, niin kun taisi ihan jeestille, 100 miljoonaa, hei Zidane, lopeta. Mitä tähän nyt sanois? Mitä tähän nyt sanois? 100 miljoonaa, mulla on siihen varaa joo, mutta 70 miljoonaa ja Kimmich on jo tosi paljon. Se on jo mun mielestä tosi paljon Kroosista. Mä en tiedä, tää on ehkä mun viimeinen tarjous. Okei. Okay. Joo, ei ne vielä hyväksy sitä, joo, elikkä, joo, toi on se animaatio, kun niinku ne harkitsee, eli todennäköisimmin mun kokemuksen perusteella ne ei hyväksy tota, et yleensä ne tulee sen saman tarjouksen kanssa myöhemmin sillä, että hei, 100 miljoonaa, et niinku, joo, katsotaan miten käy, mut musta tuntuu, että tosta ei tuu diiliä, eli joo, niinku mä arvelinkin, no 95,5 miljoonaa plus selon close 5%, sori. Ne, jotka haluaisi Kroosia takaisin Bayerniin, tää ei toteudu. Toi on jo typerää, toi on jo puhtaasti typerää. Ei tollasiin summiin lähetä kyllä täällä. No sit kysymys kuuluukin, mitä me hommataan? Nimittäin toi Kroostili nyt meni jäihin, et niinku ei. Toi on yksinkertaisesti vaan liikaa. Ja Veskastahan me ollaan puhuttu jo aikaisemminkin, että Manuel Neuer saattaa olla lähtökuopissa niin sanotusti. Ja David De Gea me koitetaan vielä kerran ainakin, koska... Tai me ollaan jo kerran sitä yritetty, silloin mä oon trollas meikalasta. Jos ne trollaa uudestaan, niin sit mä oon done. Ei kun en mä tiedä miten ne vois trollata, mut kuitenkin. David De Gea 91 overall, 27, ai niin se on jo shortlistilla. Sopimus päättyy myöskin 12 kuukauden päästä. No, mä en jää sitä venaamaan, en edes koita narrata ilmassa, voihan ne niinku hyvinkin tähän jatkosopimuksia tälleen. Me vaan mennään ja tarjotaan De Geasta. Teheasta joo, ja onhan noita veskoja muitakin, mutta mä koitan ostaa sen parhaan, tai oikeastaan vaihtaa Neueriin, että mitä mä nyt kahdella huippuveskalla, Deheällä ja Neuerilla, sillä nyt on niin kuin hirveästi tarvetta molemmilla, joten player swap, ja
goalkeepers ja Neuer. Neuer on noin vähän arvoa periaatteessa nykyään. Onko se kiinnostunut Neuerista? Katsotaan miten käy. Ei, edelleenkin etsii RP:tä. No Mourinho. No testataan sitä ei, vaan toista pelaajaa. Ai mulla ei oo RP:tä. On. Mulla on Kimmich. Mä en tiedä. Mä nyt päätin ton, koska emme voi tarjota mitään sitten. Mut siis, johtuukohan se jotenkin siitä, että meillä oli toi Zidanenkaa? Se voi johtua siitä neuvottelusta, että meillä on se käynnissä, periaatteessa käynnissä, vaikka mä sen niin kuin suullisesti hylkäsinkin. Et se ei niin kuin sen takia, niin kuin, pitääkö mun ekana niin kuin, joo, mun pitää ekaan hylätä varmaan tää, eli mä teen varmaan niin kuin sen mokan, ja nämä voi tarjota. No, ei se mitään. Ei se mitään, että tehdään kustiin toista kautta putkeen, ja se oli täysin mun moka. No, tehdään Michi Batshuayi näköjään. Ei mitään sittenkään. Mä katsoin, se oli Manu miehiä, mutta tuossa olikin Rashfordin katoin ja Manu loka, jotenkin yhdistin sen. Mutta Korea on siirtynyt Schalkeen. Okei, selvä juttu. No toinen veska, joka mua voisi kiinnostaa, on Jan Oblak. Sitäkin on jengi paljon kyselee. Voiko Oblak vastustaa Bayernin tarjousta? Eli 89 overall, ikä vasta 25 vuotta, siis Oblak on IRL:kin niin kuin ikänsä nähden ja muutenkin ihan sairaankova veska. Ja musta tuntuu, että jengi ehkä arvostaa sitä ihan tarpeeksi. Että niin kun, no joo, nyt kun se on oikeasti paljon futista, niin kyllä nyt Oblakin tietää kuinka hyvä se on. Mutta niin kun, esimerkiksi nytkin Oblak on niin kun moni hekuttaa La Ligasta Ter Stegen ja huikea kausi. Ei siinä mitään. Ulosostohinta. Ei, en mä sitä halua. Joo, mä en edes nähnyt. Elikkä, niin joo, eli tästä mun pitää niin kun, aloittaa neuvottelut. Mutta siis kuitenkin jengi hekuttaa Ter Stegeniä. Mutta Oblak on jäänyt vähän silleen niin kuin isomman yleisön niin kuin tavallaan varjoon ainakin silleen. Että Oblak kuitenkin, niin kuin, vaikka kuitenkin verrataan niin kuin 3 vuoden tai edes 2 vuoden niin kuin, sisällä Ter Stegen ja Oblakia, niin kyllä Oblak on niin kuin La Ligan paras vesko ollut, tasaisin suorittaja ylipäätänsä. Mutta tästä kuitenkin Neueria, onko Atletico kiinnostunut? On, mutta pyytää rahaa. No hei, rahaa mulla on toisaalta, joten musta tuntuu, että tästä me väännetään nyt tiilit. Neuer on huikea veska, mutta vähän kaivataan uutta. Miltäs Atletico parikymmentä milliä kuulostaisi? Vähän ekstra massia kuitenkin. Pyysikö ne lisää? Vai oliko tossa ennen mitään ihmettä? Mä en tiedä, koska tossa on... Mitä ihmettä? Poistetaan toi Selonklos nyt ainakin ekana, mä en jotenkin tykkää siitä. 35. Mitä sanoo tähän? Mitä sanoo tähän Atletico? 57, mut ilman Selonklosia. Mulla jäi 100 milliä tämän jälkeenkin vielä. Eihän tää mikään ideaalidiili ehkä ole. Mut mulla on rahaa, Bayernilla on rahaa polttaa. Enkä mä silleen tarvista rahaa niin paljon sinänsä, että niin kun nää olisivat tällaisia niin kun vahvistuksia tai niin kun ylipäätänsä tiimin vaihtelevuutta, mut siis kyllä mulla niin kun jengi on ihan tarpeeksi kova jo tällaisenäänkin. Annetaan mennä, hyväksytään tää, kun Kroos meni jäihin, niin päästäis yksi diili tässä jaksossa. Ja sit sopparia. Ja sit simuloidaan eteenpäin myöskin tässä vähän, koska me ollaan viety vähän ehkä turhan paikoillemme, että päästään tätä niin kuin jaksoiselle niin kuin kalenterinkin puolesta eteenpäin, eli joo. Rooli ehdottomasti paras mahdollinen, koska avaava veska. Turhaa Oblakia on penkillä peluttaa 4 vuotta, mä haluaisin 5 vuotta, jos vaan mahdollista. Eli yleensä nämä onnistuu, joo, fine. Ei mielellään mitään ulosottohintaa, ja siinä on palkkapyyntö ja signing bonus. Mennään näillä, easy peasy, mukava asioida kanssanne, R-kioski. Nopea ja mukava on asiointi, ja ei ollut mikään R-kioskin mainos, mutta kuitenkin. Oblak hommattu, 89 overall, kyllä, maistuu. Mitä mieltä meikäläisen uudesta veskasta? Ja sitten eteenpäin tosissaankin päästään ainakin tää heinäkuu nyt tässä toivottavasti loppuun, eli ei kyllä koko mennä tässä koko elokuuta missään nimessä, mutta sieltä tulee kuitenkin Stokeilta Rudista offeria. No tää Rudi on semmonen ihmemies, kapissa loistava pelaaja, koska niinku voi palata CM, CDM, RP:tä ja RM:ää. Et vaikka ei toi mikään niin spesiaalipelaaja ookka, niin mä hylkään ton tarjouksen nyt joka tapauksessa. Tuolla on joku lainatarjous tästä kaverista, Leedsiltä. No totta kai me sut venatkaa, oliks tääs... Mä en nyt muista mitä tälle kävi. Joku sikulainen tarjous ainakin meni silleen puihin, että mä hyväksyin sen, mutta sitten ei niinku, oli jotain probleemaa muuten, mutta mä en tiedä, oliko se just toi vai oliko se joku muu viime jaksosta, mutta kuitenkin Dortmund ostaa Klikin, mielenkiintoista. Monaco just tässä näin ostikin ton, hetkonen, kenet ne osti?
Mä en enää muista, tuossa alussa pyöri, eikö se ollut Monaco, joka osti jonkun pelaajan? No, oli miten oli, niin kuitenkin klikin ainakin Monaco myi. Sieltä tulee pari A-ratingäkin reeneistä. Ei se mitään, kohta voidaan treenata, tai siis hyvä juttu siis, ei se mitään, mutta siis kohta voidaan treenata myöskin noita mun ihan ykköspelaita. Oikeastaan varmaan pystyttäisikin, että ne on varmaan kisoista jo palautunut. Hetkinen, katsotaan miten kisoissa kävi, eli painetaan täältä stoppia ja valitaan tuolta Argentiina, joten näkyykö täällä enää kisoja vai missasiks mä ne? Mä taisin missata, onko täällä jossain uutisia tai jotain vastaavaa? Me näkeeks kalenterista? Ei se nyt niin iso juttua, jos ei sitä näe mistään, mutta kyllä mä sen voisin tsekatakin, eli kalenterista. Ei, tää näkyy vaan, no. Ehkä tosta jostain, varmaan täältä täältä voisi näkyäkin. En mä tiedä. Jos joku tietää, mistä MM-kisat näkee, tässä World Cup. Saksa voitti finaalin 3-1. Siinä teille vastaus, ja onko täällä pronssipeli voitti Belgia. Eli Belgia pääsi todellakin välierään ja vieläpä voitti pronssia. Eli joo, Belgia, jolle me siis tiputtiin. Ei tiputtu mitenkään heikolle jengille, mutta kuitenkin. Ei se silti ollut mukavaa tippua. Mut joo, ja tosissaan Etelä-Afrikka niin kuin välierässä. Ei päässyt mitaleille, mutta aika outoa joka tapauksessa. Tästä nyt me ollaan elokuussa. Sit kun tää simulaatio stoppaa, kun tulee joku viesti, niin katsotaan vielä mitä siitä tulee. Jos tää stoppaa ikinä. Nyt mennään vaan eteenpäin. No, stopataan se viimeistään 7. päivään, jos ei tule viestejä. Eli tosta noin. Noin, ei tullut mitään viestejä uusia. Mitä hommataan vielä ensi jaksossa? Mä muuten ensi jaksossa saadaan uudet treenit, uudet pelaajat treenaamaan, että nyt enää noita tarvitse treenata, vaikka se on ihan fiksua treenata noita, mutta en mä noita kaikkia, esim. Kötse ei tarvi niinku tuplatreenejä kuitenkaan. Budjetti on kuitenkin tää, vähän vajaa 100 miljoonaa, jengi on tämä, ja tähän voisi sit jotain päivitystä miettiä. Jotain ehdotuksia, onko, kuinka vanha Boateng on, 29, onko se vetänyt tällä kaudella avovotoppari vai onko se tyyli niinku cup-toppari, miettikää, ja mitä Lewandowskille tehdään? Mitä sille tehdään? Ensi jakso aikaa päättää Lewandowskin kohtalo. Onko se meidän avaava hyökkääjä vai lähteekö se muualle? Kertokaa kommenteissa, jos sä dikkasit, kai tykkäsit. Tilaa myöskin mukana myös tuolta vasemmasta logosta klikkaamalla. Ja tässä vielä koko Bayer Kärämuodon soittolista sekä pari muuta videoa, mitä sä voit niin ikään tsekata ja klikata. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkityt videon kuvaukset alhaalta. Se ois moro!